morjesta. Nyt olisi vuorossa tämmöinen Fiatin 1000 kilometrin yhteenveto. Eli ostohetken jälkeen mittari on kiertynyt noin 1000 kilometriä tällä meidän pikku Fiulla. Vähän tässä kertoilen, että mitä kaikkea tähän autoon on sitten jouduttu tai saatu tehdä. Tässä itse asiassa niin kuin, nyt on just parhaillaan nämä kovimmat pakkaset. On ainakin tältä erää taitettu. Ja tuossa oli tosiaan viime viikolla elohopea huiteli siellä -20 jopa tällä meillä etelän vetelillä. Ja Fiatilla ajelin viime viikolla, vaikka kova pakkane olikin, niin nyt kun on alla tai on vaihdettu toi uusi Exciden akku, niin auto lähtee kuin palmun alta. Tai itse asiassa jopa ihan minä itse sen vaihdoin. Niin, auto starttaa kuin palmun alta. Ja niin kuin tuossa aiemmassa Fiat-videossa kerroinkin, niin lämpärin puhallin taas toimii niin kuin sen kuuluukin. Joten tällä lämpöä tulee kabiiniin. No, mä sitten tuossa viime viikolla, kun pakkasella sinä kurvailin ja olin menossa hakemaan tuota i5 Bemarin koajon, niin kehä ykkösellä kabiiniin vaan tuohon mittaristoon syttyi tämä legendaarinen helikopterin valo, eli moottorin vikavalo. Ja samalla hetkellä kun se syttyi, niin lämmöt hävisi moottorista. No, ei siinä kauan kestänyt, lämmöt palas takaisin. Mutta se helikopterivalo, se jäi tuohon palamaan. Ja no sitten vein Bemarin takaisin maahantuojan pihaan ja otin Fiatin alle. Auto lähti hyvin käyntiin, niin kuin tietenkin totta kai laatuauton kuuluu starttaakin. Niin tuo helikopteri tietenkin paloi edelleen mittaristossa. Mutta sitten tuli semmoinen pieni käyntihäiriökin tuossa, että se ei oikein käynyt kunnolla. Se vähän säksätti. Vähän aikaa käytin moottoria siinä. Sammutin moottorin ja menin takas sisälle keittelee kahvia. Mielessä jo mietin tässä, että soitanko jo tonne Huoltiksen fiksuspojille, että taas pitäisi Fiatiin tehdä jotakin entrausta, mutta en soittanut. Köpöttelin takas tuohon Fiatille ja ajattelin, että no, laitan senkin lämpenemään, jos ei muuta. Laakista käyntiin. Ei mitään tietoakaan käyntihäiriöistä. Ja tuo helikopterivalokin on sammunut. Eli Fiat korjaa itse itseään. Hyvin moderni auto tämmönen vehje, kun korjailee itseään. No niin, leikki sikseen. Mutta auto taas toimii niin kuin kuuluu toimiakin. Ja uusimmassa kaasiolassa, mikä nyt sitten just ilmestyy, niin siinä on sitten pientä yhteenvetoa kanssa tästä Fiatin matkasta. Ja tämmöisen auton ehdottomasti parhaita puoliahan on hyvin halpa hankintahinta. Eli kun autoa vaan ylläpitää kunnossa ja huoltaa, niin arvo ei oikeastaan laske enää ollenkaan. Vuosittainen liikennevakuutus on 317 euroa. Mä en ole sitä nyt kilpailuttanut ollenkaan. Ehkä senkin mä voisin tehdä tuossa. Muistaakseni se on ifissä tällä hetkellä. Mutta 317 euroa, 61 senttiä vakuutus, liikennevakuutus vuodessa. Ja vuosittainen vero on 193 euroa ja 8 senttiä. Eli tämmöiset pakolliset kulut vuodessa on, ei ole paljon, 500, kun tuosta tulee vähän reilu 500. No totta kai sitten kerran vuodessa auto pitää aina kerran tuolla leimakonttorilla, mutta noin on niitä semmoiset pakolliset maksut, mitä vuodessa pitää ottaa. Mitään kaskovakuutusta en tähän ruvennut todellakaan ottamaan, että kyllä me ihan liikennevakuutuksella vaan mennään. No sitten akkuhan tähän piti vaihtaa, se maksoi 95 euroa. Ja tosiaan se lämpärin puhaltimen moottori, esivastus ja johtosarja uusittiin. Se oli noin 350 oli se. Mutta siinä oikeastaan niin kuin ainoat, mitä tähän autoon nyt sitten on 1000 kilometrin aikana tarvinnut tehdä. Totta kai on silloin ostohetkellä auto vietiin Smart Serviceen ja pojat teki tähän täydellisen syväpuhdistuksen. Siihen meni
meni rahaa, mutta ei se ollut välttämätön juttu, ei sinänsä olisi ollut, mutta haluttiin kuitenkin pitää auton puhtaana ja siistinä, niin paljon kivempi ajaa. Ja sitten kerran vai kaksi mä oon käyttänyt tuossa ulkopesussa, harjapesussa. Ja onkohan nyt mennyt lasinpesun estettä kannu tai kaksi, en muista, jotain semmoista. Että näin. Siinä on tämänhetkiset kulut, mitä on Fiuun mennyt. Eli varsin huoletonta on tämä meidän taival tämän Fiatin kanssa tähän asti ollut. Tosin matkakin on nyt vasta aika alkuvaiheessa, mutta kyllähän tämän ikäisellä autolla jo murheita voi 1000 kilometrinkin aikana tulla, jos niikseen on. Mutta ei siinä muuta. Mä jatkan tässä Fiatilla kurvailua. Jos et ole laittanut Kaasulan kanavaa seurantaan, tee se nyt. Niin pysytpähän taas sitten kartalla siitä, että minkälaisia videoita me tänne touhutaan. Kiitos ja moi!